Moikka! Hei, päätin kuvata tällaisen nopean videon aiheesta avioliitto, koska Jumala antoi mun sydämelle tämän aiheen ja sen asian, että mun pitäisi tästä puhua. Mä menin naimisiin 4 vuotta sitten ja meillä oli 1 lapsi. Ja jos mä olisin nyt siinä tilanteessa, että mä odottaisin lasta tai olisin muuttamassa yhteen puolison kanssa tai olisin seurustellut pari vuotta tai mulla olisi useampi lapsi enkä olisi naimisissa vielä, niin mä menisin naimisiin. Totta kai on tärkeää tutustua siihen kumppaniin ensin jonkin aikaa, mutta mun mielestä nykyisin sitä aikaa niin kun pitkitetään turhaan liikaa. Ja avioliitto ajatuksena voi tuntua jotenkin ahdistavalta tai mitä sitten kun on naimisissa, niin sittenhän on niinku, sit se loppuelämä on ihan tylsää ja näin kun on ne häät vietetty ja sit vaan ahdistuu ja masentuu ja kaikkea. Mutta se on ollut yksi mun elämäni parhaista päätöksistä mennä naimisiin ja tosiaan näin jälkiviisaana voi sanoa, että olisi pitänyt mennä ehkä jo aikaisemmin, koska se Jumalan antama siunaus parisuhteeseen, niin se on ihan täysin korvaamaton asia, sitä ei voi korvata mikään muu, mitkään edes parisuhdekurssit tai terapiat tai asiantuntijat tai mikään kemia tai mikään. Avioliittohan siinähän ei niin kuin luvata toiselle, että mun tunteet pysyy niin kuin elämämme loppuun asti samanlaisina, vaan siinä luvataan tahtoa olla toisen kanssa myötä- ja vastoinkäymisissä. Ja tosiaan nyt näin reilun 4 vuoden kokemuksella se tahto on vähintään yhtä tärkeää kuin sit se tunne. Ja veikkaan, että me oltaisiin ehkä useampaan kertaan erottu jo ilman sitä tahtoa ja ilman sitä avioliittoa ja sitä aamenta. Ja tosiaan haluan vielä sanoa, että mies ja nainen sitoutuu toisiinsa avioliiton kautta, niin se on Jumalan tahto ja se on suojaksi molemmille puolisoille ja erityisesti naiselle siinä tilanteessa, jos on lapsiakin tai on haaveissa lapsia saada. Ja avioliitto on myös lapsille suoja ja turva. Ja mä haluan vielä linkittää tämän yhden podcast-jakson, jonka tässä hetki sitten kuuntelin ja herätti paljon ajatuksia. Ja monestakin asiasta on siinä samaa mieltä, siis Kujalla podcastin ja Iida Boysin jakso, jossa puhuttiin lapsikadosta ja hiukan sivuttiin tätä avioliittoasiaa. Mutta se vielä tulee mieleen tosiaan sanoa, että kun itse suunnittelin häitä ja pienestä tytöstä asti ajattelin, että haluan joskus naimisiin, niin sitten kun oli minun ja meidän mielestä hyvä hetki, järjestimme häät ja totta kai mulle oli tärkeää silloin, mä olin 26, mulle oli tärkeää, että siellä on meidän kaikki rakkaat, läheiset ja ystävät ja ne on sellaisessa paikassa, josta me tykätään ja joka on kaunis ja
ja on sopivasti ohjelmaa, mutta kuitenkin riittävän rentoa ja kaikki viihtyvät ja on niin kuin lähinnä mun mielen mukaiset koristeet. Sulhanen ei hirveästi ottanut kantaa niihin, niin loppujen lopuksi ne on olleet, tai suurin osa näistä asioista on olleet aika turhia, että olisin voinut järjestää pienemmät häät, tai olisimme voineet säästää koristeissa ja monessa asiassa, koska se pääasia siinä päivässähän ei ole koristeet tai ohjelma tai kaasojen samanlaiset mekot tai näin. Että täydellinenhän se päivä ei ikinä tule tai tulisi olemaan. Ja hirveän valtavan stressin siitä kyllä saa, jos antaa sen paisua sen suunnittelun. Ja miten suuri helpotus on se, että ne on ohi, vaikka niin kun ennen sitä mä ajattelin, että vitsit miten tylsää, että sitten kun ne on suunniteltu ja pidetty ne häät, niin sitten ei saa enää haaveilla niistä. Anteeksi, mulla on vähän flunssaa. Mutta jos menisin nyt naimisiin, niin paljon pienemmässä mittakaavassa ja niin kuin itse sitä naimisiin menoa ja sitä sitoutumista siinä pitäisin paljon suuremmassa arvossa kuin sitä, miltä se päivä näyttää ja millaisia kuvia siitä saadaan ja videoita ja kuinka moni sen päivän muistaa esimerkiksi. Niin. Tällaisia ajatuksia tänään. Mitäs ajatuksia teillä herää? Kommentoikaa. Kiitos paljon.